iHerb.com tilaaminen. Ensiksi menemme iHerb.com-sivulle. Klikkaamme My Account-kohtaa kirjoituksemme sisään. Syötämme tunnuksemme sähköpostiosoitteen ja salasanan. Koska tiedän tarvitsevani B12-vitamiinin paremmin nimetyvää muotoa metylkopalamiinia, kirjoitan hakuun metylkopalamiin. Tällöin iHerb ehdottaa minulle hakutuloksia ja valitsen metylkopalamiin. Tässä vaiheessa hakutulokset järjestyvät sen mukaan, kuinka hakusana löytyy tuotteen nimestä tai kuvauksesta. Haluan kuitenkin tietää metyylikopalamiinikategorian tuotteet myydymmästä lähtien, klikkaan siis metyylikopalamiinikategoriaa. Nyt tuotteet näkyvät eniten myydymmästä alkaen. Tästä on etua, kun etsii laadukkaita ja pidettyjä tuotteita. Vaihtoehtona on eri vahvuisia tuotteita, valitsen miedomman. Tällä sivulla näemme muun muassa tuotteen hinnan ja sen, kuinka monta tablettia purkissa on, tuotteen painon ja viimeisen käyttöpäivän. Tuotteen kuvaus on myös tällä sivulla, samoin kuin suositeltava käyttötapa, aineen vahvuudet, muut ainesosat ja varoitukset. Näemme arvosteluja tuotteesta, jos haluamme. Voimme lisätä tuotteen toivelistalle. Itse lisään kuitenkin ostoskoriin. Tällä sivulla näemme hinnan, painon. Muistakaa, että iHerbistä saa myös ilmaistuotteita. Jokaiseen tilaukseen voi valita 2 ilmaistuotetta. Itse otan esimerkiksi tästä vihreätee-näytteen. Sekä tällaisen jonkinlaisen kuituvalmisteen. Edelleen ostoskorin summa reilu $6, mutta paino on noussut noin 500 grammaan. Jos olisin nostanut yli $60, saisin vielä 5% alennusta. Mutta uusi tilaaja, ensitilaaja iHerbistä, saa $5 alennusta VES429 koodilla. Muista painaa update. Nyt tilauksen hinta on vain $1,5. Tässä kohti näkee postimaksut Suomeen, lentoposti ja sitten kuriiripalveluita. Lentoposti olisi muuten ilmainen, jos olisi nostanut yli $60. Lentopostin painoraja on 360 grammaa. Kestää noin 1–2 paketin saapuminen Suomeen. DHL ja UPS ovat paljon nopeampia, mutta myös kalliimpia. Postusinfoa vielä englanniksi tässä. Mainitaan, ettei kannata tilata mitään hormonivalmisteita, vaikka ne yleensä tullista läpi tulevatkin. Valitsen lentopostin. Tässä osassa syötetään luottokortin tiedot. Itse käytän Visaa, mutta toimii myös Mastercard, Amexi ja Visa Electronic toimii. Viimeinen voimassaolopäivä, kortinhaltijan nimi ja sitten toi tunnusluku takaa. Jatketaan. Seuraavaksi katsotaan, mitä tilaus näyttää. Tuotteet lueteltuna. Hyväksyn tilauksen. Tilaus on tehty. Tilauksen loppusumma näkyy vielä tässä. Menen My Account-kohtaan, jossa voin katsella tekemiäni tilauksia ja seurata niiden etenemistä.
Kaiken kaikkiaan iHerb.com on niin edullinen ja luotettava kauppa, että voin suositella sitä erittäin lämpimästi. Muistathan myös vierailla immuuni.fi. Kiitos katselemisesta.